Päivää. Eihän sitä mun viime videosta ole kuin joku 2 vuotta aikaa. No, mä en muista sanois mä silloin, että mä tein tästä kakkososan, mutta jos mä sanoin, niin mä en ainakaan valehdellut. En valehdellut, mutta kyllähän tää tulee vähän myöhässä. Elikkä Fears the Phantom episode 2. Kuitenkin eiköhän aloita. Ennen kuin aloitetaan tää video, niin mä haluan sanoa, että mä oon yrittänyt kuvata tämän videon niinku kerran tai 2 kertaa aikaisemminkin, mutta se ei ole vaan onnistunut sen takia, koska se noi ääni ei vaan yksinkertaisesti toimi. Et niinku, ei se tässäkään videossa toimi mitenkään täydellisesti. Toi peliääni on tosi hiljaisella ja näppäimistö ja hiiren äänet kuuluu mikrofoniin, mutta yrittäkää silti nauttia tästä videosta. Mä yritän korjata ne seuraavissa videoissa. Tämä tapahtui minulle, kun mä olin 19. Ei voi mitään. Tää on niinku tapahtunut jo, niin niinhän nämä pelit tykkää oleen semmosia. Eli tää oli yksi niistä tyypistä, jotka tykkäs mennä noihin tommosiin pelitapahtumiin. Menin aina semmosiin kun pystyi. No se kiva. Ja siellä se tapas sen Onlin ja kavereita. Aha. Mut sen vanhemmat ei tykännyt siitä, että se meni noin yksin pitkille matkoille. Mut sit toisaalta joo, lentoliputkin on aika kalliita. Se tapahtuma meni hyvin. No se kiva. Oli aika ajaa takas kotiin. Mutta liikenne oli kauheaa. Ei se on aina se pitkän matkan kotireissu, missä kaikki menee huonosti. No. 12 tunnin, okei, 12 tunnin. Puoli päivää niinku. No katsotaan miten se meni. Mut päästetään heti ajaan täällä, no niin. Luojan kiitos ton musiikin saa pois, mä en tykkää siitä. 40 rajoitus. Kuka laittaa viestiä? Kuka laittaa viestiä? En mä nyt, pakko pysähtyä. On muuten surkeet jarrut tässä autossa, pakko sanoa. Siis ei tää laittanut. Joku laittoi, en minä muista. Aja turvallisesti. Okei. En voi luvata mitään. Mut yritetään nyt ainakin. Hei. Oliks tuolla pitkät päällä vai mulla? Ei mulla kyllä. Näytä siltä. Eikö tuossa on noita liikennemerkkejä, mutta mä en näe mitä niissä lukee, kun ne heijastaa niinku. Iskä laittaa viestiä taas. Mitä tää selittää? Ei täällä oo mitään liikenneruuhkaa. Vai puhuuko tää sitä aikaisemmasta? Mä en näe tän auton nopeutta, toi on niin blurrinen toi. No, okei, bensavalo mä ainakin näen. Se ei oo hirveän hyvä juttu. Mutta eiköhän täällä tuu joku bensa-asema vastaan, voisin ainakin kuvitella niin. Ei oo rahaa. Ei oo rahaa lentolippuihin. Mä en voi ottaa. Mun pitäis niinku kääntyä tällä autolla, mä en pysty lukemaan noita viestejä. Oisko se sit helppo? Mä näin tuo jonkun äijä, totta. Mähän sanoin, että täällä tulee bensa-asema vastaan. Ei. Tästä on vähän paha lähteä kääntymään. No. Yritetään ainakin. No niin, eihän siinä mennyt kuin 2 vuotta. No. Okei. Mä olin onnellinen, että mulla oli tankki oikealla puolella. Vai on? Eihän tässä edes ole bensatankkia. Hei. Sähköauto. Tää joku Chevroletti. No tämmöisellä kelpaa ajella. Tästä löytyy varmaan
En mä nyt sinne auto, mä haluan avata sen konepeli. Mä haluan tietää mikä moottori tässä on. No? Niin kuin ne viestit, joo. Elikkä silloin kun mä tuun takas, niin tulee olemaan myöhään. Nyt on jo aika myöhään. Ellei mä tuu sitä aamulla. Joo, kyllähän täällä nyt kaikki. Kyllähän täällä nyt kaikki menee. Niin varmaan niin. Joo. Mikä pumppu tää on? 2. Pitää tankata. No morjesta. Ei saaks $10 edes paljon. Mikä on bensahinta tähän aikaan? Sillalleko menossa? No, kyllähän se. Nyt tää pelottelee turhaa, ei kiinnosta. No, mut kuitenkin, mitä siellä olisi? Ei. En usko. Tää on kauhupeli, mutta en usko silti. Elikkä siellä on siis ihmisiä mennyt kadoksi. Ne, jotka meni etsimään niitä, niin ei ikinä palanneet. Aha. Paikalliset sanoi, että siellä olisi joku monsteri, joka niitä hirttää ja näin. No, no okei, eihän se, mulla on auto, mä pääsen sitä karkuun, olettaisin. Noniin. Päästään mut nyt pihalle, noniin. Jos siellä on nainen, jolla on valkoista ja sinistä, niin mitä sitten? Älä pysähdy. Okei, en pysähdy, en pysähdy. Okei, ei saa liftaa ja ottaa kyyti. Se on tullut selväksi nyt. Joo, ne varmaan ryöstää. Kiva. Mä haluan nyt ajamaan. 3 tekstiviestiä. Mitä tää? Milo. Onks Milo? Niin, koira. Okei. Maksan takaisin. No se on kiva kuulla. Milo, koira. Missä mä saan koiran ruokaa? Mikä näistä on? Onks tää? Hei. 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 Idiootti. Mikä näistä? Omenasipse. Mitä? No tässähän niitä varmaan onkin. Joo. Annappa. Mitäs mä en maksa? No, kai mä maksan sit. Eihän tää mahdu tänne. Se näkyy tosta läpi. No kai se pysyy siellä sisällä. Ei kun niin mun piti tankata. Bensavalo palaa vieläkin. Olis mun pitänyt tehdä tää niinku heti kun mä tulin tänne. Eiköhän lähetä. Hei. Hei. Mä en voi katsoa taakse tässä pelissä. Mistä mä olisin voinut tietää, että sieltä tulee auto? Me ollaan samassa kohdassa kuin äsken. Mun piti nopea speedrunaa tähän samaan kohtaan, koska... Joo. Nyt. Kun ei ajettais kolaria, niin kaikki menisi hyvin. Tohon me kolaroitiin, toi äijä. Se oli kyllä meidän syytä, koska meidän varmaan pitäisi väistää tästä. No. Virheitä sattuu, välillä kuolee. Tiellä tajuaa jotain. Musta jotenkin tuntuu, että auto menee vähän hitaammin. Tai no ei sittenkään. Oho, mä missasin just kokonaan mitä tossa luki. Oliko mitä tossa oli? No puita vaan. Ei taas tulisi viestiä. Se äijä kyllä... Eihän ne... Palot takas. Ei akkuvalokaan ei pala. Että ei pitäis valojen mennä pois. Nopea kato mitä viesti. Ei oo vanhentunutta, ei oo. Siellä ajellaan. Aja kyllä samaa vauhtia kuin mie. Ei kun kyllä se vähän hitaammin aja.
Älä mene, mä tarviin jotain valoa, mä tarviin jotain valoa. Ei. Ei, mä en näe mitään täällä enää. Kohta mä ajan kolari johonkin puuhun. Ainakin valot tuli takas, niin se on ihan positiivista. Vähän äkäisesti kääntyy. Ei se haittaa. Kääntyy kuitenkin. Tuli hiekkatie. Hei, onks tää nyt se silta, mistä se äijä puhui siellä huoltoasemalla? Tähän ei saa pysähtyä. Eiköhän mun auto hajoa tähän ja sitten mä joudun pysähtyä, niin olisiko mitenkään mahdollista, että niin kävis? Mutta pitkä silta. Nyt ei, nyt tulee kolari. Ei. Mä näin on ihan liian myöhään noi puut. Ei voi mitään. Mä oon pahoillani, mä oon missannut ton tekstin, mitä tuossa alhaalla lukee ihan kokonaan. Pitänyt riittävästi. Mä tällä väliä kumpaan suuntaan tätä laittaa. Joo, jos ajaa tarpeeksi hyvin, niin kyllä sitä pääsee. Ei oo mun tehtävä. No ei sit. Ja nyt mun auto ei käynnisty. Ei, oi. Ei näytä hyvältä. Joo, V6, ihan selkeästi. Mä oon keskellä ei mitään eikä puhelinyhteyttä, eikä mukaan oo. Eli nyt menee asiat vähän huonosti. Meidän piti mennä sieltä ihmeen mistä ikinä pelitapahtumasta kotiin. Ajaa joku maan syrjäsin tie ja nyt meidän auto hajosi. Meidän pitää liftata. Jos mun olla mun autossa. Siltä varalta jos joku monsteri tulee tänne. Tai jos se Pervon mies viime jaksosta tulee tänne. Ei voi ikinä tietää. 10.23. Ei tää ollutkaan niin myöhään, mitä mä ajattelin. Mä ajattelin, että me ollaan jossain aamuyössä. Tuli sieltä auto vai mitä? Sieltä tulee. Pysähy, niin saat 10. Ei sitten. No ihastellaan tätä autoa sitten tässä sillä välin, kun uusi tulee. Ymmärrän, miten joku voi jättää toisen ihmisen hylätyksi tuolla. No varmaan, mä en tiedä, onko se äijä kertonut sen ihmeen tarinan niistä liftareista sun muista muillekin ihmisille, niin ei toi varmaan pysähdy, jos se on kuullut sen siltä huoltoaseman äijältä. No. Olisiko uusi yritys? Uusi auto? Mikä tässä niinku hajoaa? Pysähy. Pysähtyy. Jes, se pysähtyi. Moro, mitä mies? Sä oot se tyttö sieltä bensa-asemalta. Mä en tiennyt, että mä oon nainen. Moi. Mitä teet? Auto hajos. Kato, näitä sattuu. Hajos. Huonoon paikkaan. Ei, mä en nähnyt mitä tossa luki. No mut saanko kyydin? Johonkin vaan. Tai lähimmälle pysäkille. Lähimmälle paikalle, mihin voi jäädä. Yes. Joo, tää ei jää susta ollenkaan. No mä käyn hakeen tavarat. Ja siitä viimeiset koiran ruoat sinne takakonttiin vielä. Tää ei mene kiinni. Eikö se äijä jotenkin laita sen? Noniin. Mihin mennään? No mä oon valmis ainakin. Nopee. Tälläkin on hirveä kiire. Veikkaan, että se huoltoaseman äijä on kertonut tuolle sen saman tarinan, mikä mulle. Ainakaan tällä ei ole radio päällä, se on ihan positiivista. Tai no joo, ois se radio varmaan sittenkin. Ei sit.
Etkö sä kerro mulle, kuka sä oot tai mihin sä oot menossa? No en. Mä olin kotiin menossa, sanotaan näin. Siitä auto hajos. My name's Jason. Okei. Okay. Olit todella onnekas, että olit tällä puolella kaupunkia tänään. No ei tää miltään kaupungilta kyllä näytä, mutta no, ihan miten vaan. Olet yksin nuorista rohkeista naisista. No en mä voi sille mitä mun autoa jos. Mut ei kai siinä Joo. Tietääköhän tää äijä miten sille tapahtui? Joo, varmaan se. Kyllä. Mitä mieltä mä olin sitä, mitä se äijä siellä bensa-asemalla mulle selitti? No en mä itse asiassa... Hmm, hmm, no. No hauska äijä, tuttuja ollaan sen kanssa. Katon näitä kauhutarinoita se siellä aina välillä tykkää. Siellä se sano. Äijä kertoo sen jokaiselle ihmiselle, joka käy siellä. No sen takia varmaan kukaan ei pysähtynyt. Joten onko se totta? Monsteri. No toi on kyllä hyvä pointti. En mä usko. Niin. Jos tää peli perustuu tosi tapahtumiin, niin en usko. En usko, että se on monstereita. Miksi olis? Mä en nähnyt mitä tossa luki. Ei. Mä missasin ton taas kokonaan. Pitäis keskittyä enemmän. Joo, mut auton hajoaminen, se saattaa... Niin. En halua kuulostaa kusipäältä. Mutta muista tämä. Jos niitä ei häiritse, niin ne ei häiritse sinua. Ketkä? No ne monsterit vai? No ei varmaan. Olen pahoillani, että käyttäydyin huonosti siellä ennen. En ole paras ihmisten kanssa. En mä edes puhunut sulle siellä mitään. Mitä tää äijä selittää? Joo. Äijä tiputti mut motellille. No se täydellistä. Eli nyt joku äijä menee vissiin korjaamaan mun autoa. Jes. Eli puukkaaks mä niinku yön sieltä hotellista vai? Joo, se oli kyllä ihan järkevä idea. Joo, tää on tätä samaa, mitä se äijä siellä bensa-asemalla sanoi. Olettaisin ainakin. Sinne se menee. Tännekö mä menen? Tää kyllä näyttää siltä samalta äijältä, joka oli siellä bensa-asemalla. No. Tarvii huonetta. Paljon ois. $40 yhdestä yöstä. Eihän täällä sun mitään aamupalaa. On kyllä aika kalliiksi mennyt. Vain käteisellä. No okei, maksetaan sitten. Ei oo muutakaan vaihtoehtoa. Numero 9. $90 siitä, että Tomi korjaa auton. No ei kai mulla on muuta vaihtoehtoa. Okei, Tommi menee korjaan se. Ja yksi juttu vielä. Älä yritä herättää muita naapureita, ne ei tykkää siitä. En mä sitä varten tullut tänne, mä tulin nukkumaan. Ilmeisesti. Tää on kyllä kauhupeli, niin musta tuntuu, että mä en tunnu nukkumaan tänne. Täällä tulee tapahtuu pahoja asioita. Missä on huone 9? Toi tuolla. Ei, tää on huone 8. Ei, kuka nyt laittaa? Ei, täällä ei oo nettiä. Tekee tämä.
$40. Ja täällä ei oo edes patja. Nukuks mä niinku tässä? Nukuks mä niinku tässä? Missä mä nukun? Mennään tässä voi olla vähän epämukava nukkua. Moi. Äijä yritti. No. Mitä sä teet täällä? Mun pitäis kysyä sitä sulta. No se on kyllä ihan totta. Tommi. Tommi huonepalvelusta. Miksi et sä oo korjaamassa mun autoa? Miksi? Sun piti mennä korjaamaan. Mä maksoin $90 ekstraa siitä. Ei, eikö sä muista? Eikö se äijä oo vielä kertonut sulle? Mitä sä teet täällä? Siivo juttuja. No. Äijä tiskillä antoi mulle tän huoneen. Hihihi, no ne on hiljaa. Kato oikein mun tavarat. Pitää muutenkin tän äijän mukaan mennä pois täältä, kun se valmistelee. Laita yksikin piilokamera tänne huoneeseen, niin käy ikävästi sinulle. Ai, oispa tää mun auto. Tämmönen kelpais kyllä. Yeah. No, kuitenkin. Tavaroiden dumppaushetki taas. Niin. Ja vikat tavarat siitä. Noniin. Mitäs miehellä on sanottavaa? Me korjaa mun auto. Kävin puhumassa Joen kanssa. Niin Joe on se äijä siellä tiskillä vai? Mercy, mercy, mercy. Mikä näitä ihmisiä vaivaa? Mitä ne nyt on tehnyt? Tää on turvallista. Mä menen autosi rikkomaan. No niin, kiitos. Huonepuhelin ei toiminut. Sehän on ihana juttu. Suorastaan ihana. Ei vois muuta. Ei tämmöstä hotellista voi muuta odottaa. Auto yritetään korjata, mutta sitten ollaan yritetty korjata se, mutta ei oo täällä. Ollaan yritetty korjata sitä, mutta ei oo vieraita tarpeeksi. No ei sitten, ei sitä tarvii korjata. Kyllä löytyy puhelin muutenkin. No niin, hyvältä. Pois. No niin, kiitos. No niin, mitä mä nyt teen? Kai mä sit menen nukkumaan. Se on niinkin yksinkertaista. Okei, mitä helvettiä tuo tapahtuu? Mä oon yrittänyt nukkua tässä on varmaan 2 minuuttia, mutta mä en tiedä miten se toimii tässä pelissä. Tommonen äijä vaan spavnaa tonne ikkunan taakse. Mä en tykkää sitä, että nää on auki. Mä en tykkää sitä. Miten ne saa kiinni? No missä se mies nyt on? Missä mies? Kuppi kahvia saattaisi auttaa. Musta tuntuu, että se ei auta. Tää ei oo kahviautomaatti. No, ei sit. Täältä saa kahvia. Mikä näistä? Mikä näyttää parhailta? Mikä näyttää parhaimmalta? No, kyllä se on tää. Ei, paljon tää maksaa. Ilmanen. Varmaankin. Uskoisin. No niin. Kaatuks mun peli just? Eiku mitä tää? Eiku ei se kaatunut. Ei mitä tää? Mä en tiedä mitä mitä kahvia mä just vedin, mutta sitä kahvia saatettiin äijä laittaa niin, nää. No iskä, mitäs? Mä en näe noita viestejä, okei. Mitä mun kahviin laitettiin? Oliks toi edes kahvi? En usko. Sitten laitetaan kahvia väkevämpää. No. Nukkumalla sekin olo lähtee. Puhelin soi. Jos mä nyt oikein muistan, niin senhän ei pitänyt toimia sen puhelimen. Eiku missä se puhelin? Niin tässä. Ei sitten.
Voinko nyt mennä nukkumaan? Ja miksi noita voi vieläkään laittaa kiinni? Mua häiritsee. Häiritsee, kun ei voi laittaa noita sälekkaihtimia kiinni. Se mies tulee taas sinne ikkunan taakse vähän kattelemaan. Joku koputtaa, mä en edes tajunnut. Se mä en huomannut. Tää peli on tosi hiljaisena. Mitä siellä nyt? Kuka siellä? Joe tiskiltä. Avaappa se ovi, no. En kyllä. En kyllä tiedä. Onko Joe tiskiltä? On se, no kai mä sitä avaan. Moi. Moi, miten menee? Enkö mä kertonut sulle, et herätä niitä naapureita? Liittyykö tää nyt siihen kahviin jotenkin? Mitä goofy ääniä mä oon tehnyt täällä? Joo. Se oli se kahvi, se oli se kahvi. Se oli se kahvi. Mähän sanoin. Kyllä tiedän mitä mä olin sen kahvivaikutuksen alasena tehnyt, mutta... No. Mitä sä selität? Meillä ei ole kahvimasinaa täällä. Tää luulee mua hulluksi. Ei, onko se hävinnyt se kahvimasina sieltä nyt? Mä vihaan mun työtä, mä ymmärrän. Eikö se ollut, sehän oli täällä. Mutta ei se varmaan enää siellä ole, mutta... On kyllä pimeetä, mistä perä... Miksi tää on auki? No. No oliko se tässä? Se oli tässä jossain. Missä etutiskin jäpä siellä? Mene takaisin huoneeseen. Se on se, mä lupaan se oli tässä, se oli tässä. Takaisin. No, kai mä sit menen. Ainakaan mä en saanut mitään häätöä täältä, se on ihan positiivista. Mistä tää tietää, mitä lääkkeitä mulle annetaan ja mitä ei? Televisio on lähellä oleva. Television vieressä oleva joku pöytä juttu. Mulla näkyy vähän punaista tuossa näytön kulmassa. Se on varmaan sitä kahvi. Ei oo vieläkään loppunut se. Jos mä valot päälle tai jotain, se on ihan kiva. Mä en saa valoja päälle. Tyhmä peli. Niin nämä. Tarvitsee vettä. Oi. Mut voiko tänne mennä piiloon? Voi. Ei, tässä on mikrofoni. Ei tämmösiä pelejä. Ei. En suostu. Missä mä vettä otan? Tästä. Jos toi äijä laittoi mun lääkkeisiin jotain, niin mä teen sen pahimman. Mä annan tälle 1 tähden arvostelun. Miten mä nyt teen? Menen nukkumaan. Ilmeisesti. Ei mä nyt ihan älynyt, mitä mun pitää tehdä? Mikä to... Ei ukkostaaks tuo vai otti joku kuva? Eikö mä nimenomaan sanonut, että ei niitä piilokameroita? Ei laiteta mitään piilokameroita, mun on pakko katsoa. Valo päälle, hei. Ei, nyt sit jäät kiinni. Nyt jäät mulle, nyt jäi mies kiinni. Mitä? Mitä mun nyt pitää tehdä? Mies ovella. Pervo mies ovella. Kukas siellä? Avaa ovi, mä tarvin apua. No en avaa. Avaanko vai en?
Minkälaista apua mies tarvii siinä? Otit kuvankin ja näin. Tarviin apua, avaa, please, avaa nyt. En avaa. Äijä, en oo avaamassa. Mä en oo avaamassa. Mä tiedän, että sä oot siellä. No ei, en. Miten toi äijä tietää, että mä oon täällä? Ei varmaan ainakaan siitä, mä just puhuin sille. No. En tarvinnut sitä. Lähde. Mä vannon, että mä en oo poliisi. No, jos se olisi poliisi, niin ei se haittais. Kohta siellä on poliisit ove. Oi, no niin. Sitten. Onks täällä joku? Ei. Mä en muista, että mä jätin ton kiimut kuitenkin. Kun niin se mikrofoni. Ui, anteeksi. Oikeesti, miksi mä tein tollain? Okei, me ollaan nyt siinä samassa kohdassa, että se äijä on siellä ovella. Mä sain tän pelattua siihen samaan asiaan, mihin me kuoltiin. Ja nyt. Kuka se siellä? Kuka siellä oikein on? Niin, kyllä. Se on se sama äijä. Sama mies. Samassa avun tarpeessa. En oo avaamassa ovea, koska mä tiedän mitä se haluaa. No niin, nyt mennään kaappiin. Nyt kaappiin nopeasti. Nyt mä sanon mitä. Äijä hakattiin siinä suoraan. No. Joo, tähän päivään asti minä päättelin, että se oli tosi outoa. No, kyllä minäkin sitten. Se manageri ei halunnut, että poliisille mennään puhumaan sitä, koska se vaikuttaa sen hotellin, mitä ihmiset ajattelee siitä. No, kuulostaa vähän kusetukselta. Jonkinlainen kultti tai huumerinkihän siellä. No en tiedä kyllä, nyt ei ole todisteita. Tommi tuli auton kanssa, kiitos. En enää ikinä mennä roadtripeille. Joo, ei, varmasti. Ja auto on korjattu. Eiku onko? Miksi sitä hinata? No kai se toimii. No, mutta oli ihan kiva peli. Oli hyvä peli. Kiitti, että katoitte. Nähdään taas 2 vuoden päästä.